Elikkä moi vaan kaikille, meikäläinen on Kasper ja vieressä on Snake Suomi. Moi. Onks tää valaistus justiin 10/10? Kyllä. Elikkä joo, me ollaan täällä Kanevan koulun pihalla. Täällä. Meidän omalla koululla. Niin. Koska me mennään 4 vasta. Niin on se vasta. Niin vasta. No niin joo. Vasta. Mieluummin 9. Niin tiedä, sä et olis oppinut siitä 3 ja 9 välillä. Joo. Niitä mitään, niin sä et osais 9 yhtään mitään. Moi. Nyt keksitään joku aihe nyt. Joo. Joku kiva aihe. Joo. Tänään tulee ehkä vielä toinen video, jos keretään tehdä Snake Suomen kanssa. Niin ja jos riittää rahat tapaskoon. Niin, tänään voi tulla ehkä tapasko-haaste. Ehkä. Ja vedetään puolipullallista. Ei puolpullallista. Vedetään teelusikallinen. Teelusikallinen herran jumala. Se on pahan hajusta. Joo, ja 2 vuoden päästä voi myös tulla toinen video. 2 vuoden. Joo. Saimaa video. Mikä Taimaa video? Me lähdetään Saimaaseen. 2 vuoden. Ja ei ole tullut Snake Suomen kanavalle, ei ole tullut vähän aikaan, koska ne oli Turkissa. Niin ja ei vaan jaksanut. Ei vaan jaksanut muutenkaan, koska mulla oli muutama kavereiden kanssa. Jos te haluatte nähdä mun tapaskon syöntiä, niin käykää kattoo Mr. 27 kanavalta tapasko haaste. Ja käykää katsomassa Snake Suomen kanavaa. Niin, ja Kasper Ikosen kanava. Ai niin, me kuvataan sun kanavalle. Sun kanavaa ei tarvitse tässä esitellä. Ja. Niin joo. Niin joo. Hyvä huomio, Kasper. Niin Mutta ei oikein käy katsomassa tuo minun Instagram ja Snake Suomen. Mun Instagram on Master Snake. Se on _Master _Snake _. Onko se näin? Vennatkaa, mä tarkistan. Tarkistaa. Ei löydy. Tämä on vastaaja. Tämä on vastaaja. Jätä viesti äänimerkin jälkeen. Piip. Onko se... Joo, se on _Master Tämä. _Snake _. Menikö se nyt liian lähelle siitä näin? Ei. Käykää seuraa kavereita. Ei näytä se munkin. @misuangela, @aavametri, @hokiteemu, @vivr06, @akselifutbol, @minttuemilia. Siellä on enemmän tyttöjä just siksi, että kukaan meidän luokkalainen poika ei käytä Instagramia. Mikä sun nimi on? Mikä sun? Seuraavissa minua. Tää lankoo hieman. Tuolla. Mikä se on tuolla? Elikkä tämä on minun. Kasper 4213. Me mainostetaan vaan omia... Meidän video on toisten kanavien mainostamista ja näiden omien sosiaalisen medioiden mainostamista. Joo. Joo. No joo, eiköhän tää video nyt lässä. Oli Joten aika... käykää tykkäämässä videosta, jos tykkäsitte. No, ja aika tilatkaa paski video. molempien kanavaa. Joo. Joo. Maailman paskin video. Hei. Joo. Tässä. Ja se on sitten moi moi. Moi. Terve.